tekstin kirjoittua, mäpä tallennan tämän tekstin. Joo, mä voisin nyt avata sen tekstin, jonka mä tein 2 kuukautta sitten, mutta minä mä sen oikein tallensin ja millä nimellä? Missähän se teksti edes on? Kun tallentaa tiedoston, niin se tiedosto aina tallennetaan johonkin fyysiseen paikkaan. Se tiedosto voidaan tallentaa joko tietokoneen sisälle kovalevylle, johon viitaan yleensä kirjaimella C tai D, tai se voidaan tallentaa USB-tikulle, tai ulkoiselle kovalevylle, tai muun omistamalle kovalevylle. Esimerkiksi koulussa se yleensä tallennetaan koulun omistamalle kovalevylle, johon pääsee käsiksi pelkästään koulun tietokoneelta. Tai se voi myös tallentaa nettiin, niin kuin pilvipalveluihin, pilvitallennuspalveluihin. Esimerkiksi Google Driveen, jolloin se on Googlen omistamalla kovalevyllä. Mutta jos sä oot tallentanut sen kotona, niin todennäköisesti se on sen tietokoneen C-asemalla. Mutta tallentaessa mä en huomannut mitään sellaista. Mä oon huomannut, että teksti voi tallentaa niinku tiedostoihin tai latauksiin tai kuviin. Mitäs ne sitten on? Ne ovat kaikki kansioita C-asemalla. Jos kaikki tiedostot ja kuvat ja tekstit olisi samassa paikassa, niin olisi hirveän vaikea löytää yhtään mitään. Sillä tavalla, jos olisi kirjastossa, kirjat on kaikki, ei ole yhdessä hyllyssä, vaan ne on jaotettu tyylilajien mukaan eri hyllyyn, niin samalla tavalla tietokoneessa tiedostot on jaotettu eri kansioihin. Jos valitset alapalkissa resurssien hallinnan ja klikkaat vasemmalta C-aseman kohtaa, näet, että se on täynnä kansioita. Suurin osa kansioista on täynnä tiedostoja, joita käyttöjärjestelmiä ja eri ohjelmat tarvitsevat. Huomaa, että kansiot voivat olla myös sisäkkäisiä. Esimerkiksi C-asemalla minulla on tietokoneessani kansio nimeltä Program Files, jossa on kansio nimeltä Adobe, jossa on Acrobat DC, jossa on Acrobat, jossa on AcroCEF, jossa on Locals. Mennään takaisin C-juurikansioon. Hyödyllisin kansio tekstien löytämisen kannalta on kansio nimeltä Käyttäjät. Huomaa, että tietokoneeni käyttöjärjestelmän kieli on englanti, joten kansion nimi on Users. Valitaan kansiosta kansio User, joka on tietokoneeni käyttäjätunnus. Sieltä löytyy muun muassa tiedostot, eli Documents, lataukset, eli Downloads, ja kuvat, eli Pictures. Koska näitä kansioita tarvitaan niin usein, niin ne ovat resurssien hallinnassa myös tässä vasemmassa laidassa. Vasempaan palkkiin voi myös halutessaan kiinnittää muita kansioita, jotta ne löytyvät nopeammin. Kansioita voi tehdä myös lisää. Niitä voi nimetä uudelleen tai poistaa. Tiedostoja voi siirtää kansioon tai kansiosta pois joko ensin leikkaamalla tiedosto, menemällä haluamaasi kansioon ja liittämällä tiedoston kansioon. Tai yksinkertaisesti vetämällä tiedoston kansioon. Klikkaamalla tiedostoa oikealla näppäimellä ja valitsemalla ominaisuudet voi nähdä myös tiedoston sijainnin aina C-asemaan nähden. Lisäksi sieltä saa selville muun muassa tiedostotyypin ja tiedoston koon. Jos tiedosto on hukassa ja sitä pitää etsiä, on hyvä etsiä sitä oman käyttäjän kansiosta. Jos tiedostoa haetaan koko C-asemalta, niin siinä saattaa kestää hetki. Vastaavanlainen tiedostorakenne on käytössä niin tableteissa kuin kännyköissäkin. Esimerkiksi tämä kuva on kansiossa Download, joka on kansiossa Internal Storage. Mä tajusinkin, että mä tein sen tekstin äidin läppärillä, niin mä löysinkin sen sitten sieltä tiedostoista. No ei ihme, ettei löytänyt omalta koneelta sitä tiedostoa, jos oli äidin koneen kovalevyllä. Ja toivottavasti sulla on siellä äidin koneen kovalevyllä niin kansio niille sun tiedostoille. Ja jos ei ole, niin nyt sä tiedät ainakin miten sellaisen voi tehdä.